oppitunti 6, osa 2. Nämä ovat kolme joutsenta. Nämä ovat joutsenia. Kolme puuta. Nämä ovat puita. Kaksi ambulanssia. Nämä ovat ambulansseja. Kolme miestä. Nämä ovat miehiä. Monta lammasta. Nämä ovat lampaita. Monta hammasta. Nämä ovat hampaita. Kaksi paristoa. Nämä ovat paristoja. Kaksi pingviiniä. Nämä ovat pingviinejä. Monta lokkia. Nämä ovat lokkeja. Kaksi mikrofonia. Nämä ovat mikrofoneja. Monta lamppua. Nämä ovat lamppuja. Viisi kanoottia. Nämä ovat kanootteja. Kaksi hanaa. Nämä ovat hanoja. Kolme mittanauhaa. Nämä ovat mittanauhoja. Kolme kitaraa. Nämä ovat kitaroita. Kahdeksan jalkaa. Nämä ovat jalkoja. Kolme metsästäjää. Nämä ovat metsästäjiä. Viisi silmää. Nämä ovat silmiä. Kolme korvaa. Nämä ovat korvia. Kolme naista. Nämä ovat naisia. Kaksi ikkunaa. Nämä ovat ikkunoita.